Äsken tuloshuudussa oli jääkiekon Suomen mestareita, niin tässä nähtiin Ville Laaksonen, joka voitti eilen New Wave-laulukilpailun Suomen finaali. Hyvää huomenta ja tervetuloa. Kiitos. Ja onneksi olkoon. Kiitoksia. Ja Kim Kuusi, joka istui tuomaristossa. Huomenta, huomenta. Te olette selvinnyt eilisistä juhlahumusta tänne. Hädin tuskin. Hetki nukuttiin. Mutta hei, kerro, mistä tässä New Waveissa on kysymys? Iso kilpailu, kansainvälinen. Joo, se on iso kilpailu. Se on siis kehittynyt, alkanut vuonna 1986, eli yli 20 vuotta vanha Neuvostoliiton aikana, ja silloin kehittynyt niin kuin aivan sikäläisen niin kuin kulttuurin isoimmaksi kilpailuksi. Ja vuonna 2002 ristettiin uudestaan New Wave-nimellä, ja sitten lähdettiin pikkuhiljaa kansainvälistämään sitä, missä kelkassa me olemme nyt itse asiassa ihan etujoukossa. Tänä vuonna Suomi ja Kiina ovat lähettävät edustajansa New Wave-kilpailuun. Toki siellä on ollut muita eurooppalaisia jo aikaisemmin, siis Länsi-Euroopasta. Eikä pelkästään suomalaiset tuomarit olleet arvioimassa sinua, vaan paikalla oli myös venäläisiä. Kyllä joo, kaikki olivat itse asiassa yksimielisiä sitten loppupeleissä, vaikka äänet meni muuten ristiin aika lailla. Voiko sanoa, että venäläisessä musiikkimaussa, jos puhutaan näistä tuomareista ja sitten suomalaisesta, olisi joku selkeä ero? No meikäläisittäin katsottuna, niin kyllä sikäläinen musiikki, iskelmä popmusiikki, joka menestyy, niin kuulostaa tosi vanhanaikaiselta. Eli se on niin kuin melodista, dramaattista, isoja eleitä ja suuria tunteita ja kuulostaa vähän niin kuin 70-80-luvun suomalaiselta iskelmältä. Mutta toki niin kuin sielläkin pyritään kehittymään koko ajan. Eli he arvostavat enemmän ehkä sitä muotoa ja se dramatiikkaa, ja suomalainen antaa anteeksi jotain virheitä, jos persoonallisuutta löytyy. No sitä sinusta ainakin tuomareiden mielestä ainakin löytyy. Olet toistaiseksi vielä vähän tuntematon suurelle yleisölle. Olet ainakin monipuolisesti musiikkia opiskellut. Kerro vähän sun taustasta. Joo, no mä opiskelen itse asiassa edelleenkin Sibelius Akatemiassa musiikkikasvatusta. Tarkoituksena valmistua sieltä parin vuoden sisään. Ja sitten mä päätän nytten tämän vuoden marraskuussa opinnot tuolla Kööpenhaminassa Complete Vocal Instituutissa, missä mä opiskelen tällaista Complete Vocal Technique laulutekniikkaa sen laulutekniikan opettajaksi. Ja Nightwishin ja Antti Tuiskun taustajoukoista löydyt myös. Mitä olet heille tehnyt? Antti Tuiskulle tein Rovaniemi-levylle 2 kappaletta ystäväni Suvi Nurmen kanssa. Ja Nightwishille mä olin itse asiassa vielä lukiossa silloin, niin tein heidän tolle Wishmaster-levylle tehtiin taustalaulut, tai mä sovitin ne taustalaulut ja olin mukana laulamassa niitä 4 mun kaverin kanssa. Hän on hyvin monipuolinen. Erittäin monipuolinen. Mutta jos puhutaan laulukilpailusta, Tovi, niin tuntuu tällaisesta ulkopuolisesta seuraajasta, että se on nykyään se ainoa tapa, miten pääsee pinnalle. Onko se niin? No ei se varmaan ainoa tapa ole, mutta täytyy sanoa, että niin kuin henkilökohtainen esiintyminen suhteessa niin kuin perinteiseen malliin, missä tehtiin levy ja sitä ruvettiin soittamaan ja sitten sillä artisti sai sitten keikkaa ja muuta, niin perinteinen niin kuin tämmöinen esiintyminen on ajanut edelle. Ja sitten laulukilpailut on selvästi niin kuin yksi nopea tapa niin kuin päästä isoon julkisuuteen. Eli jos Ville olisi heittänyt eilen vaan keikan jossain ja olisi ollut vaikka kuinka hyvä, niin ei se aamu-tv:ssä olisi, mutta kilpailuvoittaja on aina kilpailuvoittaja. Että kyllä sillä on tietty ihan selkeä funktio. Kuinka paljon olit miettinyt itseäsi brändinä ja kokonaisuutena, kun menit heidän eteensä, että tämä on nyt sitten Ville ja että tämä on se artisti Ville? No en itse asiassa ihan kauheasti. Mä oon enemmän ehkä lähtenyt siitä niiden laulujen tulkinnasta, mitä mä haluan sanoa ja millain mä haluan ilmaista ne laulut. Ja ehkä jotenkin vaan sitä ajatellut, että tulen nyt tällaisena kuin olen. Ja tietysti se muokkautuu jollain lailla se, miten näkee itsensä ja miten ehkä haluaa esittää itsensä artistina. Ja kyllä sen tiedostaa, että tavallaan se on aina jonkinlainen paketti. Mutta tässä itse asiassa en ehtinyt kauheasti miettimään sitä. Niin siellä oli muun muassa Tiara kilpailemassa joukossa mukana. Ja hän kun oli täällä vieraana Euroviisujen aikaan, niin hän kertoi tästä, että hän on laihduttanut tosi paljon sen takia, että hän koki, että pyylevä naisartisti ei myy.
Onko se näin karua? Sinä vanhempana valtiomiehenä olet nähnyt varmaan vuosien aikana. Siis kyllähän maailma on aika karu oikeasti, jos mietitään niin kuin isoa yleisöä, niin se on aika julma. Ja valitettavasti niin kuin naiselle on ikään kuin annettu semmoinen tietty ihanne mitta ja ihannen näkö, ulkonäkö ja näin poispäin. Ja suuri yleisö arvostaa sitä ja poikkeamat, niin niitä ei niin hirveästi sitten noteerata. Saako mies olla helpommin persoonallinen? Kyllä joo, miehellä on varmaan isommat raamit tavallaan myöskin mahdollisuudet levitä. Eli meillä on, mutta mä luulen, että ylipainoinen naisartisti, niin se on valitettavasti se on mediassa ja ison yleisön suosiossa, niin se on kyllä handicappi eli rasite. Oliko hän tuotteena valmis, kun katsot häntä lavalla? Joo, Villessä on paljon hyvää. En mä koe, että hän on tuote. Kuten huomattiin, niin hän on tosi monipuolinen taiteilija, joka kehittää itsensä nimenomaan ikään kuin sisältäpäin. Ja mä luulen, että sitten tuottajien ja levyyhtiöiden ja managereiden ja muiden tehtävä on sitten itse asiassa vahtia sitä pakettia kuitenkin viime pelissä. Jännittääkö tämä finaali, joka on heinäkuussa, koska sillä on valtava 1 miljoona yleisö? No mä en ole ihan kauheasti ajatellut sitä vielä, tai ehtinyt ajatella, että sitten on nyt kauhean monta tuntia siitä voitosta ensinnäkin. Mä jännitin itse asiassa tätä finaalia jo tosi paljon. Tässä oli noin viikko valmistautumisaikaa. Niin se menee tällä samalla jännityksellä ehkä sitten se isompikin kilpailu. Mä toivon, että mä en jännitä nyt siihen asti yhtä paljon kuin mä oon jännittänyt nyt tämän viikon. Sitten kävisi olo hieman sietämättömäksi kyllä. Aiotko laulaa Mahtipontista venäläistyyppistä iskelmää, kun Jimmy tuossa sanoi, että se sillä pärjää? Musta tuntuu, että mä koitan löytää kappaleet, josta mä itse pidän ja mitä mä itse haluan laulaa. Ja en ehkä lähde sillä lailla taktikoimaan. Mä koen, että se on kaikkein tärkeintä, että ne laulut sytyttää silleen. No me pidetään peukkuja. Toivottavasti kisa menee hyvin ja sitten katsotaan, että kuinka pitkälle sillä pärjää. Kiitos. Kiitos.